No, onhan se aina totta. Niinpä. Ei jaksa enää laittaa kuvia Snappiin. Isä, äiti. Tosiaan muuten onkin. Isä, äiti. Niin muuten. Meille taitaa tulla Petsi Citynus presentti. Isä, äiti. Kultaa, mitä? Mitä mä voisin tehdä? Mulla on hirveän tylsää. Olimme vain juuri lukemassa uutisia. Mutta lähdemme kohta elokuviin. Niin näet tänne sinun veljesi kanssa. Okei. Mä käyn herättää sen. Herätys! Herätys! Jack, ei sun tarvi hulluntua. Mä vaan koitin herättää sut. Okei, Minttu. No. Noin. Mä menen laittaa Snappiin lisää kuvia, koska mulla on ihan sairaan tylsää. Miksi sä herätit nyt? Ai niin joo, halusin kertoa, että meidän vanhemmat lähtee elokuviin. Ja me jäädään kotiin yksin. Voidaan vaikka mennä seikkailulle. Tai katsoa Snappia. Tai tehdä jotain hommaa. Au. Okei.